kentällä ja paikkaa. Sieltä lähtee saman tien terävä laukaus ala kulmaan ja se on Pieraiden 0-1 johtomaali, kun vain 55 sekuntia on ehditty pelata. Noussut kaksi sarjaa ylöspäin, kaksi vuotta putkeen, niin onhan toi todella... Katsotaan tämä tilanne, kun tulee päivän toinen osuma, 0-2. Nyt aika varkain pääsee siitä Moonin ykkösketju iskemään, niin jos tästä jotain maali odottamia laskisin, niin aika selvästihän se on tällä hetkellä Moon voittoista tuo tilasto. Katsotaan, kun Luoma saa pallon, antaa Virtaselle ja se on kavennusosuma, Teemu Virtanen. 6.38 ja peli 1-2. Ja näin syttyy myös Loimaan halli. Näinhän siinä kävi, että heti kun alettiin. Ja Virtaselta huono syöttö ja Moonille paikka on siinä. Ja siinä on jo 1-3 osuma. Maali viivalta pääsee sutimaan Miro Salmela. Vieraiden kolmannen maalin. Silloin se rikkeen merkitys myöskin vähän niin kuin on isompi vielä. Sieltä tulee suora laukaus, joka menee suoraan alakulmaan ja se on Kai Pahakkari. Mies, joka hankki tuo kyseisen hyvän näköinen syöttö tulee. Seikkala taitavasti triplailee. Siinä antaa aivan unelma syötön ja se on Jukka-Pekka Patanen, joukkueen kapteeni ja peli 5-1. Olihan upea maali. Hannes Seikkala, mikä syöttö? Virtanen ja hakee vähän kauempaa. Ribori on siinä ja niin on myös kavennusmaali. Aleksi Pekonen ja näyttää loimaalaisyleisölle, että täältä tullaan. 2-5, tärkeä maali. Joo, tästä maali. Ja Knuutinen ihaltavalla työmoraalilla peittää myös tämän. Virtanen. Ja laukoo pallon maaliin! Teemu Virtanen ottaa sitä roolia, mitä AU nyt tarvitsee. 2-1 tänään ja 3-5, kun yli 9 minuuttia edelleen pelikä. Ja ylivoimamylly. Se jatkuu. Nyt kotijoukkueen kannalta, jos miettii, niin nyt on... Oh, siellä on! Siellä on! Tuomas Happonen 4-5. 14.47 pelattu toista jaksoa ja Happonen tekee sen erittäin tärkeän kavennuksen. Ylivoima tuottaa tulosta ja näin peli on 4-5. Juuri olin sanomassa, että vähintään Kirin kannalta niin se yksi osuma tuosta olisi tehtävä, kun tulee samantien maalin jälkeinen vaihto. Maalin jälkeinen vaihto ja Hannes Seikkala kurittaa kotijoukkuetta armottomasti. Siinä ei tainnut mennä 10 sekuntia, kun AU:n puolustus nukahtaa. Nuutinen nyt tekee hyvän nousun ja se jätä liukuu pallon sisään, Kai Pahkari. 4-7 osuma. Onko tämä tämän ilman, joko lähtee vasurilla siitä hakemaan? Niskala pompottaa, mutta pitkä laukaus ja tämä menee juuri sinne yläriman alle. Ja se on tämän päivän viimeinen niitti. Kyllä. Liikaa virheitä, liikaa pallonmenetyksiä. Ja vielä tulee yksi osuma, jonka viimeistelee Miro Salmela. Hänelle